Oikealla temporaalisesti 5,2 senttimetrin röntgenpositiivinen vieras esiin konenauhamen naulan kärki oikean nukleuslentiforiuksen kohdalla. 13 kuukautta koomassa. Mun mies heräs. Mä olen Pekka Valinta. Olen sydänkirurgi. Muistatko sä, että mitä sulle tapahtui, mistä tuo naula on? Sä asut isäs. Totta kai. Muistatko sä mua? Muistissa totaalinen blackout. Poliisin tutkinnankin mukaan sä oot syytä. Meinaat, että sun ampuja löytös potilaiden joukossa. Sähän oot poliisi ja juristi. Ex-poliisi ja wannabe-juristi. Ampuja edelleen kannoilla. Tämmöisen amerikkalaisen TV-sarjan suojeluun me ei pystytä. Mitä jengiä? 4 viikkoa ja mä leikkaan taas. Terve. Sä oot tullut takas. Mäkin vituttais, jos mun mies ei rakastuisi mua enää uudelleen. Pekaloisen historia ja sä et tuu koskaan täysin hyväksymään. Blackout. Elokuvateattereissa 26. joulukuuta. Mistä mä voin olla varma, että sä tuu sinne?